Jyväskylän jäähalli on erinomainen paikka järjestää erilaisia urheilutapahtumia. Tällaisessa suuressa viileässä hallissa on nyrkkeilijöillä sopivat olosuhteet. Valaistus on riittävä ja ilma on sopivan viileä. Ammattinyrkkeilyyn. Avustajat kehästä ensimmäinen erä. Sarjassa 79,8 kiloa, eli siis kevyt raskas sarja, kohtaavat Esa Veikkola Tampereelta ja Ruotsin kansalaisuuden saanut Ezio Krupica. Krupica on aikaisemmin otellut 4 ottelua ammattilaisena, joista yksi on päättynyt voittoon. Esa Veikkolalla on takana 1 ammattilaisottelu aikaisemmin. Tällöin hän voitti tyrmäyksellä 3. erässä saksalaisen Kurt Oetterin. Veikkola on tunnettu tasaisen varmasta työskentelystään. Ei turhia hosu. Napsii sieltä vasemmalla osumia, kuten nytkin, joka ei kuitenkaan mennyt perin. Krupica on tunnettu kovasta oikeastaan. Jolla hän on kaatanut monta miestä aikaisemmin. Tässä näemme Veikkolan varman suojauksen. Noin meni Veikkolan oikea sisään. Krupica laskee vasemman käteensä, josta on sitten Veikkolan helppo napsia osumia. Että hän käyttää vastustajan koko lyöntialueen. Hän lyö vartaloon silloin, kun sinne on mahdollisuus. Ja silloin, kun pää aukeaa, niin silloin menee taas Veikkolan oikea suora sisään. Noin ottaa Veikkola pistejohdon tässä alkuerässä. Veikkolan silmäkulmaan on ehkä tullut jotain, kun sitä tarkastetaan. Toivottavasti ei kuitenkaan mikään vaarallinen. Ei tarvitse tulla vielä, siinä on kyllä. Silmäkulmat ovat nyrkkeilijän arka kohta, joten siinä käytetään puhdasta vaseliinia suojaamaan, pehmittämään kulmia, etteivät repeä niin
nopeasti auki. Alkuun pidettiin tätä ottelua Esa Veikkolalle kuin suu palana, mutta näyttää siltä, että Ezio on harjoitellut kesän aikana ja yllättävän pirteästi ottelee. Tässä näemme nyrkkeellisesti tasoon kahden miehen välillä. Veikkola on teknisesti parempi. Hän käyttää avopaikat hyödykseen ja ottaa sieltä pisteen toisensa jälkeen. Kun taas Ezion lyönnit suurelta osaltaan osuvat Veikkolan suojaukseen. Nyt osui Rubitsa oikeansa toisen kerran. Saattaa tulla varmaa, mutta sen kuittasi Veikkola vasemmalla puolella. Nyt otti Veikkola osumajohdon taas tässäkin erässä. Hän osui sekä vasemmalla että oikealla. Ja Veikkola ei jätä puolitiehen, vaan hän lyö, kun hän osuu kerran, hän jatkaa toisella. Sitä vastoin Ezio'lle riittää, kun hän osuu kerran, hän jää odottamaan, tapahtuuko mitään. Tässä tämä nyrkkeilijöiden suuri ero. Veikkolan hyväksi. Veikkola osuu hyvin koko ajan tasaisen varmaa työskentelyä. Vasen oikea. Suoroja. Koukut silloin tällöin. Tuossa lopussa Ezion lyönti osuivat Veikkolan suojauksia ja niistähän ei tule pisteitä. Vasemmalla koukulla on helppo noukkia pisteitä. Alusteet vierestä, kolmas erä, second out, third round. Tässä Veikkola otottelee Ezion hyökkäystä, jotta hän voisi antaa niin sanottuja vastaiskuja, kontrausiskuja, jotka ovat erittäin tehokkaita hyökkäävää nyrkkeilijää vastaan.
Veikkolan vasen suora on tehokas. Nappaa sillä aina pisteen. Tai osuman. Nyrkkeilyssä hän saa. Pisteitä osumien mukaan. Etsi on piristynyt, nyt hän yrittää saada piste häviötään. Korjatuksi, mutta ei onnistu. Täällä tulee Veikkolan oikea suora. Taas suora sisään. Ja näin taltuttaa Veikkola Kupitsan aikeet. Pientä sitoumista siinä välillä. Näyttää aivan siltä, kuin alkaisi nyrkkeiltä voimat ehtyä. Ottelu vasta puolessa välissä. Saattaa myös olla, että he keräävät voimia, jotka voivat sitten räjähtävillä iskuinansa yllättää vastustajaa. Ja näin päättyy erään. Aivan selvästi huomaa, että nyrkkeilijät piristyivät tauolla. Kehän viileä ilma on hyvä nyrkkeilijöille. Olisi aivan toisenlaiset loppuerät, jos olisi valtavan kuuma halli. Tähän otteluun ei näytä muutosta tulevan. Veikkola tekee varmaa työtä. Hän on koko ajan askeleen edellä Krupitsaa. Sieltähän Krupitsan käsien välistä ottaa pisteitä. Tässä myös näemme suuren eron nyrkkeilijöillä. Heti kun Veikkola saa mahdollisuuden lyödä vartaloon, hän käyttää sitä hyväksi ja lyöksi. Koko ajan osumia tulee.
ihmeen hyvin kestää myös Ezio Krupica tämän ottelun. Varmaan harjoitellut hyvin, kun tiesi, kuka vastaan tulee. Ezio on saanut silmätulmansa pienen haavan, mutta se ei kuitenkaan estänyt ottelun jatkumista. Ei, Eziokaan aivan vaaraton kuitenkaan ole, kyllä hän välillä tulee yllättävillä iskuilla. Mutta niiden teho jää vähäiseksi. Tämän Esa Veikolan toinen ottelu ammattilaiskehissä. Ja kuten muistanette ensimmäisessä... Ja tässä näemme, kuinka avustajana ei voi Veikolaa käyttämään kohokoukkua. Kohta se nähdään. Saakohan siihen mahdollisuuden. Tuomarille tämä ottelu on ollut helppo. Näyttää siltä, että tämä ottelu kestää noin 6 erää, jos ei mitään yllättävää tapahdu. Tämä otteluhan on eräänlainen katsastusottelu Pohjoismaiden mestaruudesta. Voittaja täältä voi haastaa Tanskan Mikael Madsenin. Ottelun Pohjolan mestaruudesta. Luultavasti kuitenkin voittaja haluaa muutaman ottelun ennen tätä ratkaisevaa Pohjolan mestaruusottelua. Yllättävän hyvin kaverit jaksavat työskennellä. Mutta mitään ratkaisevaa tässä ei tapahdu. Tässä saa Ezio varoituksen niskasta painamisesta. Sitä hän on harrastanut jo pitemmän aikaa. Nyt tuli varoitus, joka vähentää hänen pistetiliään. Jossa ei oikeastaan tapahtunut mitään erikoista. Kumpikin ottelee varovaisesti, tietävät toisensa
hyvät ja huonot puolet. Etsion vasen silmä on turvonnut pahasti. Näyttää, että asiassa ei mitään vaaraa kuitenkaan ole ottanut jatkumisen kannalta. Siltä, että ottelijat ovat päättäneet yrittää ratkaisua näillä viimeisillä erillä. Krupitsa on alkanut käyttämään vasenta suoraansa, mutta ei saa osumia. Sitä vastoin ottaa aina puhtaita osumia silloin tällöin. Katakaa hänelle vaan entistäkin selvemmän pistevoiton, ellei mitään yllättävää tässä tapahdu. Tiensä Etsion leukaperi kerta kerran jälkeen. Ja Etsio ei osu oikealla koukullansa eikä suoralla. Veikkola vaan lyö sekä ylös että alas. Vaikka viimeisillä hetkillä yritettiin täysin. Ja nyt saamme tuomion. Ottelun voittaja kaikilla tuomariäänillä Esa Veikkola. Ottelu päättyy Esa Veikkolan pistevoittoon. Ja tämä oli Esa Veikkolan toinen voitto. Toinen ottelu ja toinen voitto hänen ammattilaisurallaan.